Moikka! Tervetuloa Merkkuria kauppiaiden kauppa-oppilaitokseen. Mä olen Elina ja mä toimin tänään meidän 360 video-oppaana. Voitte siis rauhassa katsella tässä ympärille ja tutustua tässä samalla meidän kouluun. Olemme nyt siis aulatilassa, josta meillä löytyy ulko-ovien lähettäviltä muun muassa infopiste. Ja nyt voimme aloittaa kiertoa katsomalla ekaksi tonne vieressä olevaan helppiin. No niin, ja nyt saavuimme helppiin. Täältä me opiskelijat saamme aina tarvittavan tiedon sekä avun. Myös me haemme aina matkalippuhakemukset täältä. Täällä on myös erittäin mukava viettää välituntisin aikaa sekä joskus kokoonnumme täällä tekemään ryhmätöitä. Joten jatketaan tästä eteenpäin. Ja mennään katsomaan, mitä meidän alakerrasta löytyy. Nyt saavuimme ala-aulasta löytyvään kauppakeskus Merkkuriukseen. Täällä järjestetään erinäköisiä yrittäjyyteen liittyviä tutkintoja, kuten nämä kauppakeskuspäivät, jossa oppilaat pääsevät harjoittamaan myyntitaitojaan. Jatketaan tästä meidän liikuntatiloihin, jotka siis löytyvät täältä päin. Täältä meillä löytyy täysikokoinen hyvin varusteltu liikuntasali, jossa pääsimme urheilemaan eri lajien muodossa. Ja täältä tosiaan meillä löytyy oma kuntosali, joka on aina oppilaiden vapaassa käytössä. Täältä löytyy meidän varikko, josta opiskelijat voivat muun muassa suorittaa rastiin jääneitä opintoja. Meidän koulusta löytyy useampia ATK-luokkia, joissa oppilaat saavat kaikki tarvittavat laitteet käyttöönsä. Ja nyt mennään katsomaan amfisalia, joka on meidän koulun suurin luentosali. Tila on erittäin monikäyttöinen ja tänne mahtuu 218 kuuntelijaa. Meidän liiketalouden opintoja voit suorittaa myös joustavasti. Mennään katsomaan niitä tiloja. Tänne voit tulla opiskelemaan silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Mutta mä hoidan tässä vielä yhden jutun ja menkää te sillä välillä vaikka katsomaan visupaari. Visupaarissa opetellaan erilaisia etikettejä ja muita käytökseen liittyviä taitoja. Tila stylataan aina vuoden ajan mukaan, kuten joulun tai ystävänpäivän teemalla. No niin, sellainen oli Merkkurin 360-kierros. Toivottavasti nautit vierailusta ja tervetuloa vierailemaan myös paikan päälle. Lisätietoa koulusta löydät osoitteesta merkkuria.fi, mutta meillä alkoikin nyt ruokatunti, joten moikka ja nähdään!